Kaunis päivä, 25. toukokuuta. Täällä on Oton ja Jennyn hauta kovin koreana. Kukat kukkii parhaimmillaan. Vanhan mummu ja papa hauta. Isän ja äidin hauta. Eino ja Kerttu. 3 päivän päästä tulee äidin kuolemasta 4 vuotta ja siitä viikko niin isän kuolemasta 20 vuotta. Antaa rauhassa levätä. Joo, täällä ollaan kovin lämpöisenä päivänä hautausmaalla ja katsomassa, että joko haudat on kunnostettu tai kukat tuotu haudoille. Meillä on semmoinen sopimus, että ne laittaa kukat sitten, kun se aika tulee. Vielä niitä ei ole tuotu. Nämä on niitä meidän istuttamia miniruusuja. Heijakin laittanut parasta päälle. Vai mitä? Joo, kyllä. Joo, niin on. Siitä tulee 4 vuotta äidin kuolemasta. Joo. Onko se jo suru pyyhitty pois? Kyllä sitä aina muistaa tietysti. Joo, sitä varmaan muistaa.